Tervetuloa seuraamaan ensimmäistä videoreviewtä hyökkäyksestä. Kyseessä on Lapamaisterin hyökkäys. Hienosti hoidetaan Clan Castle joukot ulos ja houkutellaan vähän avoimalle alueelle. Sitten mentiin ehkä vähän mönkää kuitenkin tossa. Millä tavoin? Lähdettiin hakemaan pikkuhiljaa näitä joukkoja tämän toiseen reunaan. Ehkä ihan hyvä avoin tila, mutta tietysti tuossa meni aika muut sekuntia tuohon. No toiseen reunaan hoitettiin. Niin, ja mun mielestä tässä on hyvin tuotu joukot ympärille, ei yhteen kasa, että visut tuhoa hetkessä. Joo, ei annettu visuja napauttaa taivaasi yhdellä. Noi oli casualties, noi archerit, ja ne voi myöntää. Sitten oli mielenkiintoinen, tää yksinäinen visu tuli tonne seikkailemaan. Sitten pommijoukot, vähän turhaa mun mielestä. Ei tullut gigantteja, jotka olisi pitänyt tulta. Tankkaushahmo siitä edestä, niin kuin jotkut haluaa sanoa. Ja nythän sieltä tuli gigantit niin kuin pitääkin ja päästiin läpi. Sitten pari taas ylimääräistä pommimiestä vähän turhan takia. Joo, sinne meni. Ja tässä kohtaa meni pieleen. Ei, me ei ymmärretä, että tässä kohtaa olisi pitänyt laittaa sitä tätä Pekkaa tai giganttia tulemaan. Ja sitten sen jälkeen vasta Wizardia. Ja jotta Pekka ei lähde tonne harhailemaan, niin mä olisin ehkä laittanut visut tonne yläkulmaan, joka olisi tuhonnut noin ylimääräiset, jotta Pekka olisi päässyt suoraan tonne sisälle. Nythän tässä kävi niin, että klassisesti Pekat lähti omiin reittejä pitkin. Jos Pekat olisi päässyt tonne sisään, jos perässä olisi tullut Wizardit, niin mä olisin uskonut, että tästä olisi tullut noin kahden tähän hyökkäys. Kyllä olisi voinut kolmekin saada tietty. Montas visardia tuossa oli 15 visardia, no itse en tykkää ehkä ihan niin muotoa käyttää, mutta kyllä niiden kaumit pitäisi selviä hengissä kuin 20 sekkaa tuossa tykiruokana. Todellakin. Mutta niin miten arvioisi hyökkäyksen yhdessä 5 tähteen? No, 5/5 tietty, hyvä yritys, mutta ensi kerralla ehkä vähän paremmin. Voisi harkita hyökkäystä etukäteen, jos tuossa tuli ehkä tuollaista pientä hätäilyä mahdollisesti. 1 tähdestä, niin eli 1/3, niin siitä nyt on ainakin pakko antaa 1 tähti, niin kyllä mä sanoisin 2, 2.5 tähteä. Vielä on opittavaa, siinä oli paljon hyvää, mutta ensi kerralla paremmin. Jeps.